Tervetuloa alue- ja tilasuunnittelun opintojaksolle. Minun nimeni on Vesa Valdén ja toimin tällä kurssilla kouluttajana. Ensinnäkin tämä aluesuunnittelu on yksi tällaisista pääosa-alueista tapahtumasuunnittelussa. Se antaa raameja sille tekemiselle. Toinen asia, mikä on hyvä huomioida, niin tämän kurssin tavoitteena on luoda kokonaiskuva. Tässä, kun nämä on tämmöisiä niin kuin perusasioita, aluesuunnittelu ja aikataulubudjetit vastaavat, niin näillä on yhteys toisiinsa. Eli esimerkiksi joku ajan lisääminen saattaa vaikuttaa kustannuksiin ja näin poispäin. Eli nämä ei ole irrallisia osia, vaan nämä on tämmöiset keskeiset osat tapahtumasuunnittelussa. Sen vuoksi tälläkin kurssilla käydään monia asioita, jotka voisivat olla myös ihan omia koulutusohjelmia, mutta tämän kurssin tavoite on luoda kokonaiskuva, mitä tähän kaikkeen liittyy. Eli ymmärrys siitä, että minkälaisia asioita tapahtumatuotannon ja erityisesti aluesuunnittelun saralla kuuluu huomioida ja tietyllä tavalla minkä tyyppistä osaamista ehkä sinne tiimiin kannattaa pyrkiä löytämään. Kaikkea ei tarvitse osata itse. Tuottajan oleellinen tehtävä on niin kuin ymmärtää se tarve, mikä niin kuin tuotannossa on tai minkälaista osaamista tiimiin tarvitaan ja sitten hankkia sitä osaamista. Joko itse opiskella lisää, ottaa selvää tai sitten löytää osaajia, jotka voi lähteä projektiin mukaan.